Ja on niin kiva. Täällä vaan rekikelkassa ollaan ja tota, Avanteesta otetaan vähän kusiljeta. Mä oon paras PHA-voittaja jo varmaan tämän jutun. Mulla ei oo mitään jakoa. Vittu, mä syön sut ja mä käytän sut lannoitteena mun herkkosieniviljelmiä. Mä syön sut taas ja taas on paskana sut. Ja taas mä käytän sua mun herkkosieniviljelmiä lannoitteena. Sit mä taas syön sut ja taas on paskana ja taas mä syön. Ja taas. Kisa alko. Näköjään meni paidan sisään. Eikä on nyt vähän parempi. Tuli nolla. Jos on sanonut tammeen, mä olisin voittanut. Yritetäänkö saada jäämään kiinni vai johonkin osumaan? Kiinni. Kiinnihän se pitää ehkä sä pystyt merkkaamaan. Nyt se mikä helvetti tissiposki siellä heitti? Tissiposki. Hyvä hei. Hei, sä pelaa enää. Onneksi oli toi teidän vävypoika. Oliks tää se kokelas, joka yrittää tää porukkaa? Ei jumala. Vituttaako sulla Teemu, kun se oli paras heittäjä, mutta sai taas turmi. Ei meni vikaan. Mun tota tähän niinku kuuluu antaa niinku tilaa nuoremmille tekijöille, että kyllä no, tää on niinku just oikee hetki mun vähän niinku väistyy tästä valokeilasta. Ja vituttaa rankasti, mutta kuinka rankasti? Tosi. Se oli viimeisen päälle hieno. Harmi ettei se suorittanut sitä tässä aika oleellisessa kisassa. Siihen se tarttu vasempaa yläkulmaa. Tuohon tyrkkäät sen. Ja eikö ookki samaan päin kuin muut? Eikö ookki? Hei, vissu ei oo. Se ei meitä ainakaan on samaa. Niin no sillä jo. Käännetään se varmuus, niin, niin se on sillä lailla samaa. Niin, no niin. Joo. Nyt, kun me laitetaan tämän nippuun tämän pakko. Tiettäkö mitä se on? Sehän se on voi olla. Se kääntyy siellä oikein. Meniköhän se tilaa? Siis oikein päin vai väärin päin? Siis se kääntyy väärin. Joo, totta. Niin. Mikä se on se suomen kielen sana, kun se on niin hirveen vaikea? Nurinpäin. Katsotaan, nurinpäin. Katsotaanpas täältä, mikä kortti siellä on kääntynyt. Aivan nurinperin. Siinä se sinun korttisi. Ei oo. Eikö ole? Mut ei hätää. Tämä on taikuutta. Joten kun vitonen, niin me lasketaan 5 korttia eteen. Eikö niin? Aista helvetti. 1, 2, 3, 4. Tittiriri. Se on tämä. Mm-hmm. Oliko se? Tiedätkö mitä muuta? Jotta mä olisin taikuri, niin tää olisi helppo temppu tähän, mutta sen lisäksi nämä